Ja Kirsille ja Markukselle vielä. Nyt jatketaan sitten maakuntajärjestöjen ja maakuntien näkökulmaan. Otetaan sitä, sitä tähän pöydälle ja katsotaan, millä tavalla maakunnat voivat ja millä tavalla niiden pitäisi ohjata yhtäältä maakunnan liikelaitoksia, toisaalta maakunnan yhtiöitä, kolmanneksi ehkä mielenkiintoisimmin näitä yksityisiä palveluntuottajia ja, ja kolmannen sektorin toimijoita myös. Kaikkihan edellyttävät vähän erilaisia ohjauskeinoja, vaikka tavoitteet olisivatkin samoja. Millä tavalla maakunnat ohjaavat alueensa palvelutuotantoa? Tämä ydinkysymys. Myös meillä myös otsikossa. Ja ensiksi lähdetään Pohjois-Karjalaan. Seuraava vieraamme on mukana muun muassa Pohjois-Karjalan maakuntauudistuksesta vastaavassa väliaikaisessa valmisteluelimessä. Ja on ilo toivottaa tänne lavalle tervetulleeksi Siun soteen toimitusjohtaja Ilkka Pirskanen. No niin, hyvää huomenta kaikille ja terve, terveisiä iloisesta Pohjois-Karjalasta. Mä yritän lähestyä tätä aihetta sitä kautta, että käyn läpi sitä, että miten minä olen ymmärtänyt sote-järjestäjän tehtävää ja, ja sit sitä, että minkälaista osaamista sillä järjestellä tarvitta. ymmärryksen taso on, on, minun henkilökohtainen ymmärryksen taso ja, mielipiteet mielipiteitä omia ja vastaan niistä ihan yksin että et, et siitä, siitä lähdetään liikkeelle, että tämä ei ole samanlaista totuutta, kuin tuossa valtionhallinnon edustajat äsken, äsken kertoi. Oikeastaan ensimmäinen huomio, jota on aika vähän minun mielestä julkisuudessa käsitelty, ja mä en tiedä, että halutaanko sitä edes, edes niin hyväksyä, mutta minun mielestä on totta se, että siellä maakunnassa maakuntavaltuusto maakuntahallitus ja maakuntajohtaja ainakin edustaa sekä järjestäjää että tuottajia. Ja, ja se tekee tästä yhtälöstä aika haasteellisen, varsinkin kun muistetaan, että, että se maakunnan oma liikelaitos on taloudellisesti niin massiivinen, että, että käytännössä sen menestys ratkaisee sen maakunnan taloudellisen menestyksen. Tietenkään niin Valinnanvapauden alasen liikelaitoksen toiminnasta ei ole suhteellisen pieni osuus, osuus, mutta sen koko liikelaitoksen osuus on niin dominoiva siinä maakunnan tuloslaskelmassa, että, että sitä kautta tulee erittäin iso motivaatio maakunnalle pitää huolta siitä, että se oma liikelaitos voi menestyä. No, miksi sote sitten on kuitenkin olemassa ja miksi se on tärkeää, niin... niin Tietysti tämän kansallisen sote-strategian ja toisaalta maakunnan omien päätösten toimeenpano kannalta. Ja, ja Jotta niitä voisi panna toimeen, niitä päätöksiä, niin pitää olla hyvä, hyvä tietotuotanto. Pitäisi päästä tiedolla johtamaan. Jonkun pitää vastata palvelukokonaisuuksien suunnittelusta eri asiakiryhmille, Seurata palvelukokonaisuuksien toteuttamista ja, ja väestön palvelutarpeisiin vastaamista. Nämä on kaikki niin kuin ihan, ihan perusasioita. Nämä palvelumarkkinoiden toimivuuden seuranta ja katvealueiden tunnistaminen on, on tärkeä asia. Ehkä vielä hankalampi asia on se, että sit, kun sellainen palvelu katvealue on tunnistettu vaikka jossakin pohjois reuna-alueella, niin miten, minkälainen kyky tällä liikelaitoksella on on sitten tulla sinne tavallaan paikkaamaan sitä katvetta. Pystyykö se jollakin resurssilla ja millä resurssilla se pystyy tulemaan? Onko se sitä, että otetaan maakuntakeskuksesta resurssia pois ja siirretään että se on minun ymmärtääkseni ainut tapa. Koska ei me voi kelata, pois niitä, niitä tota, palveluja sieltä reuna-alueelta, vaikkakaan ne ei ole siellä taloudellisesti, liiketaloudellisesti kannattavia. Tietysti juridinen vastuu, rekisterinpitäjä vastuu on järjestäjällä ja se on myös erittäin tärkeä tehtävä. Sitten pitäisi pystyä käymään kaksi vuoropuhelua valtion ja palveluntuottajien kanssa niin kuin molempin suunttiin. Siellä, siellä tarvitaan tämmöistä vuoropuhelun rakenteiden rakentamista. Niin semmoisia platformeja, minne se vuoropuhelu niin kuin sopii, ja, ja sitä pitää pystyä ohjaamaan ja pitämään asiassa. Siellä on, on pystyttävä kuulemaan palvelun käyttäjiä, ja, ja tota, varmistettava eri rakenteilla se, että, että asukkaat saavat omat, omat toiveensa kuulu, kuuluvia, ja, ja tulee tämmöinen osallisuuden tunne, arvostuksen tunne, joka, joka on ehkä kaikkein tärkein, että, että jos kansalaisilta halutaan, haluttaa niin hyvää palautetta ja, ja tyytyväisyyttä, niin sitten pitäisi pystyä niin osoittamaan, että me arvostetaan niitä meidän asiakkaita. No tehtävät on varsin haastavat ja, ja sitä kautta voisi miettiä, että mitä osaamista sit siellä tarvittaan. tarvitaan. Kun meillähän Siun sote on nyt vuosi neljä kuukautta toiminut ja, ja tota, ollaan oltu yksi integroitu kokonaisuus ja nyt sitten lähdetään purkamaan tätä niin, että, että meistä erotetaan se. Järjestäjäosuus, sitten meistä, meistä jää liikelaitos, josta taas erotetaan taseyksikkö ja, ja ehkä yhtiöitä vielä, vielä sinne ja, ja Kaikkialla tarvitaan vähän erilaista osaamista, mutta sitä järjestäjäosaamista, kun mietin, niin, niin kyllä se tiedon tuotanto on, on äärimmäisen tärkeä, että pystytään tiedolla johtamaan ja sen tiedon analysointi. Me tarvitaan tämmöistä ennakointiosaamista pitäisi nähdä kukkulan taakse, että, että, että mitä, mitä palvelutarpeet on tulossa. Meidän pitäisi voida arvioida, arvioida erilaisia palveluntuottajia ja, ja nähdä, nähdä niinku asioita myös heidän lähtökohdista. osallisuus osallisuusosaamista, että kansalaiset voisivat vois niinku vaikuttaa aidosti, aidosti asioihin ja, ja tota, sitten pitäisi pystyä ennakoimaan päätösten vaikutuksia, joita siellä maakunnassa tehdään kaikissa, kaikissa niin kuin monissa, monissa eri muodoissa. Sitten siellä järjestössä tarvittaa tämmöistä ohjaus- ja, ja, valvontaosaamista, josta tuossa äsken, äsken tota edellinen esiintyjä kertoi. Siellä pitää olla paljon substanssia, jotta sitä ohjausta voi tehdä, siellä on oltava juridista osaamista muistutusten kanteluiden reklamaatioiden osalta on, on tota, hallittava näyttöön perustuvia menetelmiä. Sitten yksi iso asia on se, että miten me turvataan henkilöstön osaaminen siellä laajassa tuota, tuottajaverkossa ja miten paljon se on järjestäjän asia olla, olla takuumiehenä tai takunaisena siinä, että, että sen tuottajan henkilöstön osaaminen kehittyy. Ja, ja tuota, tietysti rekisteri ja osaamista, laatu- ja vaikuttavuusosaamista. Aina sanotaan, että sitä saa mitä mittaa. niin kyllähän tulosjohtamiseen problematiikka liittyy siihen, että mitataanko me oikeita asioita. Ja, ja se, mitä mitata, on, on äärimmäisen tärkeää. Sitten pitää osata ostaa, pitää olla sopimusjuridiikan osto osaamista, osto-osaamista, pitää ymmärtää liiketoiminta, liiketoiminnan laajalaisuuksia, yksityisten yritysten toimintalogiikkaa, niiden ansaintalogiikkaa. On, on hyväksyttävä se, että et, et yksityinen yritys pyrkii tekemään, tekemään tästä liiketoimintaa ja tervettä liiketoimintaa, ja, ja, se on se lähtökohta. Ja, ja silti sitä pitää pystyä ohjaamaan niin kansalaisten edun mukaisesti. Markkinavuoropuhelua on käyttävä, markkinatilannetta on koko ajan analysoitava ja, ja tota, kyllä mä olen sitä mieltä, että osaamisen varmistamiseen liittyvät asiat on ne sitten sopimusehtojen katsomista tai, tai tota, lupien seurantaa ja, ja tätä maakunnan voisiko sanoa omaa valvontaa, niin ne on, ne on niinku tärkeitä asioita. No sitten iso, iso niin kokonaisuus on se, että miten se maakunta kehittää sitä toimintaa, koska emme me voida jättää sitä kehittämistä vain ministeriön vastuulle, emme me voida jättää sitä, sitä pelkästään niiden tuottajien vastuulle. Kyllä maakunnan pitää sitä kehittämistoimintaa pystyä jotenkin ohjaamaan, ohjaamaan ja, ja on tehtävä tämmöisiä strategisia hankkeita, joita, joita viedään läpi, on pystyttävä tekemään tutkimustyötä jossakin määrin oppilaitosyhteistyö siellä paikallisesti maakunnassa niin yliopisto-, ammattikorkeakoulun kuin ammatillisen koulutuksen kanssa on, on, varmasti äärimmäisen tärkeä asia. Ja, ja erilaiset kehittämisverkostot niin, niin maakunnan sisällä kuin kun sitten laajemmin valtakunnallisesti tai jopa kansainvälisesti niihin osallistuminen, että et voitaisiin olla siellä niinku, sormet valtimalla koko ajan tietämässä sitä, että mitä, mitä maailmassa tällä alalla tapahtuu ja mihin suuntaan on järkevä mennä. Hanken rahoitusta on osattava ja, ja tota, pystyttävä sieltä niin kuin hankkimaan resursseja tuohon kehittämistoimintaan. Ja, ja tietysti palvelumuotoilu on, on tärkeä ja, ja tämmöinen tuotekehitysymmärrys palvelujen tuotteistaminen ja, ja, ja niiden lanseeraaminen sinne asiakkaille. Minua vähän pelottaa se, että tuleeko meillä tämmöisiä irrationaalisia valintoja asiakkaiden osalta. Että onko asiakkaalla mahdollisuus saada riittävästi tietoa, että se voisi tehdä rationaalisesti omat, omat valintansa sillä kentällä? Sitten työnjako, tämä oman liikelaitoksen kanssa. Tämä rajapinta järjestäjän ja liikelaitoksen välillä on tärkeä. Liikelaitos kuitenkin vastaa omien alihankkijoiden kilpailutuksesta, omien sopimustensa seurannasta, toimii aina oman budjettinsa sisällä, ja, ja kuitenkin liikelaitos myöntää minun ymmärtääkseni tulevaisuudessa sekä henkilökohtaisen budjetin että asiakassetelin, ja, ja määrittää myös sitä arvoa maakunta päättää ja seuraa strategisella tasolla ja liikelaitoksen tuotannon asiakassetelin ja ostopalvelujen välistä tasapaino. Ja, ja ehkä tässä on niin paino sillä tasapainosanalla. Mikäli asiakasseteli tuotannon volyymin kasvu uhkaa rapattaa liikelaitoksen ydintoimittajia, niin voi maakunta rajoittaa asiakassetelin myöntämistä. Ja taas tulla no mä oon taloustieteilijä, niin tullaan niin talouden kautta siihen, että, että jos, jos oma liikelaitos ei pärjää, niin ei se maakuntakaan voi pärjätä. Kiitoksia. Tässä terveistä Pohjois-Karjalasta. Kiitoksia Ilkka, jää vielä lavalle, niin otetaan seuraavan maakuntapuheenvuoron jälkeen sitten jälleen muutama, muutama kysymys tähän tematiikkaan. Mutta nyt siis toinen maakunnan puheenvuoro ja, ja pysytään vähän samalla suunnalla, mutta siirrytään sinne Etelä-Karjalan puolelle. Meidän seuraava puhujamme seuraa Etelä-Karjalan maakuntauudistuksen valmistelua ja sitä kautta myös sen ohjauksen isoa kuvaa siellä oikeastaan parhaalta mahdolliselta paikalta, Eli kuullaan, miltä näyttää se ohjauksen iso kuva etelä silmiin ja toivotetaan tervetulleeksi muutosjohtaja Aija Tuimala. Kiitoksia. Mukava olla kertomassa myös meidän näkökulmaa tähän tilanteeseen. ja Ensin oikeastaan takerun tuohon otsikkoon, eli tämä ohjaus puhututtaa todella paljon. Valvonta sen lisäksi, mutta pysytään tässä otsikon mukaisessa. Eli mietin tuossa, että mitä se ohjaus tarkoittaa, kun se on vähän pelottava. Onko se sitä, kun ajoin tänne? Autolla olin ratissa, mutta meidän uudesta autossa on ohjaus sellainen, että ei voi mennä lähelle edellä ajavaa, koska se rupeaa hälyttämään, tai taikka, taikka, tota, ei voi peruuttaa päin puuta ja se rupeaa hälyttämään. Eli pysyn tiellä, se ohjaa osittain myös mua. Vai onko se ohjaus sitä, mitä tässä salissa yleensä nähdään, eli kapellimestari esimerkiksi ohjaa? niin tarkalla tasolla, että yksikään triangelin pimpautus ei kuulu, ellei hän ole sitä mieltä, että se ääni pitää kuulua. No oikeasti siinä kohtaa sanotaan, että kapellimestari johtaa orkesteria, ja osittain mä huomaan, että ohjaaminen ja johtaminen menee vähän sekaisin näissä meidän termeissä. Ja maakunnan näkökulmasta mietityttää, että no miten se valtio ohjaa? Ohjaako se niin kuin se auto, joka ohjaa mua pysymään tiellä, vai ohjaako se, eli johtaako se niin kuin tämä kapellimestari yksityiskohtiin saakka? Meillä on ehkä kokemusta molemman sortin ohjauksesta jo menneisyydessä. Mä olen tosiaan muutosjohtajan roolissa tarkastellut nyt tätä kokonaisuutta tuolla Etelä-Karjalassa. Ja ajattelin avata yhdellä kuvalla, että mikä tässä nyt mietityttää meillä tässä koko rakennelmassa. Me kovasti puhutaan erikseen järjestäjästä, erikseen tuottajasta ja liikelaitoksesta, mutta olen huomannut, että keskustelua myös tarvitaan siitä, että se maakunta on myös yksi kokonaisuus. Eli se kokonaisuus pitää pitää kirkkaana mielessä ja pohtia sen kannalta myös niitä yksittäisten toimijoiden toimenpiteitä. No jostain päähän pälkähti tässä viimeisen viikon ajan, on puhunut erilaisissa tilaisuuksissa maatuskanukesta, te kaikki tiedätte sen, näyttää yhdeltä nukelta pöydällä, mutta sitten kun sitä lähdetään avaamaan, niin sieltä tuleekin erilaisia nukkeja sisältä. Ja mä nyt käytän tätä vertauskuvana, näytämme yhdeltä maakunnalta, mutta sisällä on järjestäjää, on liikelaitoksia, erilaisia muita tuottajia sen kaverina, mutta siellä sisällä jo löytyy näitä monenlaisia. Ja sitten olennainen on tuo sote-keskus myös meidän keskustelusta tästä valinnanvapaudesta. Tässä kuvassa onneksi löytyy sellainen kuva, jossa tämä viimeinen nukke on erilainen, eri värinen, niin kuin meidän tässä rakenteessa nyt on. Sote-keskus on täyttä puuta, se on tässä pieni, mutta painavampi kuin noin muut, muut nuket tässä rakenteessa. Eli pidetään myös tämä kokonaisuus mielessä, vaikka totta kai jokainen miettii sitten sitä rooliaan tässä. Tässä on kuva, jotka on ollut kuumaa tavaraa viime aikoina maakuntien muutosjohtajien kesken. Eli me on vaihdeltu ja seurattu, että minkälaisilla rakenteilla sitten lähdetään tekemään tätä maakuntaa ja ohjaamaan sitä kokonaisuutta. Siniset on tässä näitä luottamushenkilötoimielimiä oranssi on yhteistä hallintoa ja, harmaat näitä järjestäjiä, eli substanssi niin kuin näkökulmasta kokonaisuutta valmistelevia, ja sitten nuo vihreät on nyt tässä vain tasaisesti kaikki tuottajia. Totta kai tämä vääristää tämä kuva, jos ajatellaan massaa. Järjestää ei massallisesti varmasti siis resursseina, henkilöinä tule olemaan näin valtava suhteessa tuottajaan. Mutta tässä vaiheessa, aivan kuin pohjois niin meilläkin on ollut tarve käydä läpi sitä, että mitä ne tehtävät siellä järjestäjän puolella on, koska se on uusi tehtävä tässä meidän mallissa. Ja järjestämisessä voidaan ottaa oppia tila- ja tuottajamalleista, jotka on ollut tässäkin kaupungissa käytössä valmisteltu joillekin kymmenkunta vuotta sitten, ja muuttuneet matkalla, mutta totta kai tämä järjestäminen, siinä on myös omia elementtejä ja varsinkin tämä yhteys valtioon on aivan toisenlainen kuin sitten mitä nykyisissä kuntien ja kaupunkien malleissa. No sitten jos katsotaan vähän tarkemmin vielä, piirsin tuonne myös noin asukkaat, eli haluan puhua sekä johtamisesta, ohjauksesta suhteessa asukkaisiin. Tässä sidosryhmät, puhuttiin jo osallisuudesta tuossa äskeisessä puheenvuorossa, se tulee korostumaan, mutta koko ajan pitää myös miettiä, me kauniisti puhutaan siitä osallisuudesta, mutta ei kaikki halua osallistua. Keinoja täytyy olla monia, jotta tavoitetaan ihmisiä, ja varsinkin tässä alkuvaiheessa se tiedonsaanti perille on erittäin haastavaa. Esimerkkinä tuolla omassa maakunnassa päädyttiin siihen, että tuossa marraskuussa kierrettiin kaikissa kunnissa, jututettiin ihmisiä siitä, että mitä tämä herättää, minkälaisia ajatuksia tämä koko uudistus. Ja me ei tehty sitä näin salikäynneillä, valtuustosaleissa tai muissa kokoustiloissa, vaan itsekin siellä K-kaupan, S-kaupan tai sitten kirjaston tiskin takana otin ihmisiä kiinni ja kysyin, että hei, ootko muuten kuullut sotea? Maakuntaudistuksen asioista. Silloin puhuttiin niin päin. Nyt on maakunta ja sote -uudistus. oikea termi. No ensimmäinen reaktio oli todella sellainen, että öö, se on se ikävä, että voi ei, Ö, onko pakko vähän sellainen olo. No, sitten kun sai heidät pysähtymään ja keskusteltiin vähän enemmän tästä asiasta, niin ei se itse asiassa niin pahalta enää kuulostanutkaan. Ja Mistä me näiden ihmisten kanssa puhuttiin, niin me puhuttiin näistä tässä järjestäjäruuduissa vähän huonosti näköjään näkyvistä, palveluista. Eli tässä on kokonaisuudesta kysymys siitä, että miten niitä palveluketjuja paremmin saadaan jatkossa vielä hoidettua kuin tänä päivänä ja sitten siitä omasta vahvistuvasta roolista valinnoissa. Ja kun sitä ihmiset lähti, niin pääosa oli aika jotenkin niin kuin hyvällä mielellä. Vain muutama oli jo asenteellisesti valmiiksi kaikkea vastaan ja keskustelu ei tietysti niissä tapauksissa sitten johtanut kovinkaan paljon eteenpäin. Mutta sinänsä en usko, että ihmiset tätä asiaa vastustaa, mutta tämä on värittynyt hyvin vahvasti poliittiseksi ja ehkä jopa semmoisiin pikkuasioihin tarttuvaksi tämä keskustelu nyt viime aikoina. Ja osa asiantuntijoistakin on todennut, että luen sitten ne viimeiset versiot, että en jaksa enää tätä, en muista edes monettako versiota yksityiskohtaisesti lukea. Eli todella meidän täytyy päästä eteenpäin, jotta voidaan sitten tätä varsinaista mekanismia ja toimintaa suunnitella tarkemmin. Yhteiset tavoitteet on järjestäjän tehtävänä korostaa ja nostaa esille. Ja tuohon vain muutaman asian nostin. Näin kauhean ihmeellisiä asioita loppujen lopuksi ole, mitä meidän tulee tehdä, mutta erittäin mielenkiintoista ja mukavaa esimerkiksi oli eilen, kun oltiin yhteisessä tilaisuudessa, missä on pelastustoimen ja soteen ja kuntatoimijoiden suunnittelijoita yhdessä pohtimassa, että miten kotona voidaan asua turvallisemmin jatkossa. Tällaisista kysymyksistä hänen asukkaat on kiinnostuneita. Kotihoidosta ja terveysasemista, ne oli ne useimmiten kysytyt kysymykset siellä kentällä. No sitten jos ajattelen tätä muuten tätä valmistelua, minkälaisia asioita meillä mielessä on, niin tietenkin se hallintohan tässä on korostunut tässä vaiheessa. Ja me pohditaan, että miten ohjataan nyt sitten tässä maakunnan sisällä, tai maakunnan ja niiden kavereiden kesken, eli niiden muiden tuottajien kesken tätä kokonaistoimintaa. Paljon on panosta laitettu ministeriössä hallintopäätökseen, kun sitä luin sote-valinnanvapauteen liittyen. Kun luin sitä läpi, niin tuli sellainen olo, että en nyt ekana haluaisi tuottajaksi. Toisaalta tuli ahdistus myös järjestäjän puolelta. Eli kumpikin tehtävä on aika vaativa tähän uuteen järjestelmään siirryttäessä. Ei yksittäinen pieni yritys sitä hallintopäätöspumaskaa ihan hetkessä selvitä. Eikä toisaalta järjestäjä, jos se hyvin kevyesti organisoidaan, niin myöskään pysty sitä kaikkea helposti hallitsemaan. No täytyy todenmukaisesti sanoa, että paljonhan jo tänä päivänä sairaanhoitopiireissä ja meilläkin siellä maakunnan eksotessa tämän tyyppisiä asioita tehdään, joten ei ne aivan tyhjästä lähde, mutta kun äkkiä katsoo sitä liki 70 sivusta pumaskaa ja siihen liittyviä muita liitteitä ja miettii, että minkälainen sopimus tästä sitten tehdään tuottajien kanssa, niin aikamoinen paketti. Toinen kysymys on se, että jos tämä on niihin ulkoisiin tuottajiin ja omaan sote-keskukseen liittyvä ohjausmekanismi, niin mikä se tulee olemaan sitten sinne liikelaitokseen suhteessa? Ja kun käytiin keskustelua sote- ja maku -muutosjohtajien, eli sosiaali- ja terveydenhuollon ja tämän kokonaisuuden muutosjohtajien kesken, niin, niin, siellä mietintää herätti se, että osa ajatteli, että liikelaitosta ohjataan sopimuksella. Toiset oli sitä mieltä, että täytyy tehdä joku vähän samanlainen kuin hallintopäätös, joka tässä nyt oli se äskeinen esittelemäni paketti. Itse ajattelen näin, että varmaan talousarvio on vähintään se, millä pitää ohjata, ja myös sitten se prosessi pitää määritellä, miten yhdessä toimitaan. Mutta niistä edellisistä tila- ja tuottajakokemuksista on myös oppi se, että ei hirveän... Niin byrokraattiseksi sitä omaa sisäistä rakennetta kannattaisi tehdä, ja varsinkin tässä tilanteessa, kun on paljon liikkuvia elementtejä, niin kuinka usein niitä sopimuksen yksityiskohtia joudutaan muokkaamaan ja miettimään, niin myös se täytyisi siinä suunnittelu- ja käynnistyshetkellä pohtia. Asiakassetelit, mihin, mihin tässä edellinenkin puhuja viittasi, niin se on myös asia, mikä mietityttää, eli kun ne on nyt tällä hetkellä esityksenä, että liikelaitos niitä hoitaa, niin miten ne taloudellisesti ohjataan ja siihen budjettiin sisällytetään. Sehän on semmoinen ennustamaton kokonaisuus. Totta kai näistä kokeiluista saadaan tietoa ja alun perin näytti, että noin 10 prosenttia ehkä alueen väestöstä on vaihtanut yksityiselle julkiselta. Myöhemmin on selvinnyt, että toisilla alueilla se voi olla jopa tuplaantunut, ellei jopa melkein triplaantunut. Eli se kehitys voi olla sitten tietyillä alueilla suhteellisen nopeakin. Ja sen hallinta on minusta vielä myös miettimättä ja määrittelemättä. Ja tämän lisäksi meillä on myös sopimuksia ja perinteisiä hankintoja. Allianssisopimuksista paljon puhutaan ja meilläkin on mietitty hyvinvointiasioissakin, että pitäisikö siellä mennä allianssisopimukseen osa tuolla kasvupalvelupuolella pohtii, että se tarkoittaa sitä, että tehdään työnjako ja sopimus siitä. Mutta itse asiassa allianssisopimuksellahan sovitaan yhteisestä tavoitteesta ja miten siihen sitten ajatellaan, että päästään kukin sijoittaa panoksia ja siitä saadaan sitten yhteiset hyödyt, jotka jaetaan. Eli tämän tyyppisiä erilaisia ohjausmekanismeja. En lähde edes spekuloimaan nyt niillä, että onko talousohjausta, sopimusohjausta vai tavoiteohjausta vai mitä. Mutta että se talous Arvio on aivan olennainen asia, mikä järjestäjällä eli sillä maakunnalla on käsissään. Ja sitten myös ne ehdottomat vaatimukset, mitkä täytyy miettiä asukkaiden näkökulmasta eri tuottajille, myös sille omalle. Tässä on vain kuva meidän hyvinvointiverkosto ekosysteemistä, ihana sana tuolla otsikkona, mutta kuvattu sitä, että kun tällä hetkellä jo tehdään näitä asioita yhdessä, niin toimijoita on aivan valtava määrä ja kaikkien näiden toiminnat pitää miettiä tämän järjestäjän näkökulmasta. Ja toinen asia esimerkkinä palveluverkko. Myös tästä asukkaat on kysynyt aivan valtavasti, säilyykö palveluverkko, milloin maakunta päättää sen palveluverkon. Itse asiassa maakuntahan ei voi uudessa mallissa päättää sitä palveluverkkoa yksityiskohtaisesti, vaan tekee ne linjaukset, joiden mukaan sitten tullaan toimimaan. Ja tämän, nämä kaikki uudet muutokset tässä systeemissä, niin ne meidän täytyy tehdä näkyväksi tässä kaikille asukkaille. Tässä on hissipuhe viimeisenä kuvana, mitä kerron tästä uudistuksesta, kun se tuntuu sekavalta, että mitä tässä tavoitellaan. Tehokasta hallintoa ja palveluiden saatavuutta ja sen palveluketjun paranemista, että ei tämä sen ihmeempi asia sitten loppujen lopuksi ole, mutta kyllä väki on kyllästynyt kuulemaan meidän hallinnon puhetta, nyt kaivataan tekoja. Kiitoksia Aija. hieno slogan, Parhaaseen on tyydyttävä. Priimaa pukkaa. Se on ollut hienoa, hienoa tämä sateen, sateen kannalta. Meillä on tullut, tuota, puhuit paljon tästä taloudesta ja talousohjauksesta, niin siihen liittyen suora kysymys tuolla viesti seinällä, että kuinka tarkka talouden ohjaus järjestäjän toimesta on mielestäni tarkoituksenmukaista. Ehkä tähän kommentti Ilkka voi vaikka lyhyesti aloittaa. No, tota, järjestäjä tietysti pitää huolta siitä, että maakunnan rahat riittää siinä puitteissa, mitä, mitä maakunnalle valtiolta rahaa tulee, ja, ja siellä on aika vahvat sanktiot siitä, jos ei, ei riitä, ja, ja tota, siellä on kyllä, kyllä tota, semmoinen könttäsumma, mikä, mikä, voidaan jo niin terveyspalveluihin käyttää, niin se on, se on sitova tässä lainsäädännössä. Se, että miten, miten mikäkin maakunta lähtee, miten tarkasti sitten niitä toimintoja talouden kautta ohjaamaan, miten tarkasti sitä jaetta, niin se on minun ymmärtääkseni jokaisen maakunnan oma päätös. Ja kuinka tarkkaa ohjausta sitten maakunnissa mielestäsi aia tarvitaan? No, tämä on itse asiassa asia, jota parhaillaan koko ajan mietitään, että minkälaisessa rakenteessa liikelaitos tulee toimimaan ja onko ne tietyt niin kuin, palvelukokonaisuudet, joita sitten seurataan, koska ne pitäisi jotenkin olla loogiset sen maakunnan seurantajärjestelmässä ja liikelaitoksen, koska ne on kaikki yhtä ja samaa loppuviimeksi. Jälleen kerran. Eli ei, ei vielä selkeää selkeä ajatusta ehkä siitä työn alla. Kysytään, onko meidän yleisössä herännyt. Täällä juuri olin kysymässä, että onko yleisökysymyksiä, ja sieltähän on meillä on eturivissä ensimmäinen kysymys, otetaan täältä mikrofoni vaan, niin kuuluu, kuuluu helpommin, niin otetaan semmoinen napakka pieni, pieni kysymys ennen kuin jatketaan sitten asioissa eteenpäin, olkaa hyvä. Kiitoksia Pertti Uutinen Kuusemusta, ja kun me ajatellaan sieltä meidän etäisyyksiä, missä me ollaan, eli meillä on Venäjä kaikkein lähimpänä, kaikki muu on kaukana. niin, niin tuota, tähän sen jälkeen, kun jostain sote toteutuu, niin tämmöisiä kuntakohtaisesti kysymys, että miten tämä kansan kuuleminen, reklamaatiojen kokoaminen ja käsittely järjestetään, mikä tai kuka instanssi tämä on, vai käykö niin, että, että tuota, ne kaikki pitäisi tulla maakuntiin, ja mikä joukko siellä rupeaa purkamaan sitä juttua, eli kun lähdetään liikenteeseen, niin silloinhan on aika tärkeää tämä, että miten me lähdetään, ja miten reagoi kansalaiset, jos kokee, että heillä on mitään vaikutusmahdollisuutta, niin silloin mennään aika syvälle saveen, ja toinen asia sitten, että jos on hyvin hoidettu kunta, niin onko se kärsiä, kun tehdään henkilökohtaista budjettia? No niin, siinä kaksi napakkaa kovaa kysymystä. Kiitoksia. Aija, Ilkka, olkaa hyvä. No joo, tuota, tässä tuli niin monta kysymystä, että mietin, mistä, mistä aloittaisi, mutta tota, viimeistä en aivan, aivan, kyllä ymmärtänyt, täytyy heti sanoa, mutta se ensimmäinen ehkä sellainen linja on se, että maakunta on kiinnostunut asukkaista, jokainen tuottaja omista asiakkaistaan. Ja niiden intressit voi olla vähän eri. Ja sen takia niin kuin ensimmäinen siihen palveluun liittyvä reklamaatio tietenkin menee sinne tuottajalle. Ja tuottajaa pitää järjestään sen maakunnan muistaa ohjata niin, että jos niitä reklamaatioita on paljon, niitä yhteydenottoja voi myös tulla sinne, sinne maakunnan suuntaan, niin sitten se tieto on myös niin kuin suhteessa niihin maksuihin tai siihen sopimuksen jatkoon. Eli tämä on niin kuin siinä sopimusvaiheessa mietittävä. Kyllä mä tuohon sanoisin, että, että et niinku maakunta joutuu enemmän linjaamaan asioita ja katsomaan niinku isompaa kuvaa ja, ja tota ohjaamaan tuottajia. Mutta tietysti jos yksittäinen tuottaja joutuu tämmöisiin laatuvaikeuksiin, niin maakunnalla on oikeus jopa lopettaa se, mm. se palvelutuotanto, että kyllä sillä maakunnalla siihen keinot on. Uh, tuo, että, että jos nyt on oikein hyvin hoidettu kunta, niin onko se riskittää maakunta sitten, niin... niin se on vahvuus siinä mielessä, että se maakunta varmaan ne kunnan hyvät käytännöt kopioi sieltä aika nopeasti, ja mennään sitten sillä eteenpäin. Meillä Pohjois-Karjalassa 14 kuntaa muodosti siunsoittajia, ja kyllä me on niin kuin paljon sieltä niitä hyviä käytäntöjä kunnista löydetty, ja kunnat on hoitanut monessa kohti asioita varsin hyvin. Aja. Niin, ehkä vielä tähän kuntanäkökulmaan voisin kuitenkin sen sanoa, että hyvinvointivastuuhan on... Yhteinen, siinä on roolit määritelty, mutta just siihen on mietitty sitä, että tehdäänkö niitä allianssisopimuksia vai minkälaisia sopimuksia. Lähinnä se huoli on se, että se hyöty voi olla niin osa-optimoinnin kautta, että meidän kannattaa kunnassa toimia näin tai maakunnassa näin, mutta se hyöty pitäisikin olla yhteinen ja siihen, että mitä ne keinot on, niin se pohdinta on käynnissä. Ja terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen tehtävä jää sinne kunnille edelleen tässä uudessakin maailmassa, ja toivottavasti vaan ne porkkanat sitten kunnilla on riittävän hyvät, että se myös muuttuu, muuttuu käytännöiksi. Kiitoksia Ilka, kiitoksia Aija, ja jälleen ennen kuin mennään seuraavaan... Nä